Morjens taas. Täällä taas puhuu joka 9 pelailemassa Minecraftia Survival Gamesia. Tää on ensimmäinen kerta, kun mä tätä pelaan. Toivottavasti tykkäätte tästä videosta. Ainakin toivon niin. Ja katsotaan miten käy. On menoksi. Joo. On vaikeeta, kun koko ajan pitää keksiä puheenaiheita ihan koko ajan vaan. Puheenaihetta. Ei. Toi. Mä oon syönyt ehkä sittenkin ottaa ton Knight-kitin, koska sillä saa kuitenkin vähän paremmin. Turha jälkikäteen katua. Koska mä saan yleensä aina just noin. Ei mä saanut sitä. Siis mulla oli se kädessä se. Heitiks mä sen ihan oikeesti vai pois? Vai mitä mulle just äsken tapahtus? Nyt tärsyttää. Onneksi ei ollut uusi hardcore. Tossa on. Mä haluan miakan. Mä en halua mitään muuta kuin vaan miakan. Nyt löydy miakka. Ei. Ruokaa löytys. Ja armoritilannekaan ei oo ihan maailman paras. Jes, miakka. Ja armoria lisää. Näin. Toi leggingsit mulla on. Ei leggingsit, kun noin hattu on. Joo, sitä toista meitä tarvitaan. Noin. Jos mennä pistelemään väkeä vähän matalaksi. Otetaan vaan ensin ehkä hieman paremmat ruutit. Toi voisi ehkä mennä tappamaan ton. No halut. Hetkinen. Oliks toi häkkeri vai miten se löi mua noin kaukaa ja noin nopeasti? Mikä se oikein oli? En mä muista. Mä oon ihan muuten varma, että se oli häkkeri, koska joku liamsi. Ykkönen. Tossa. Koska se löi mua kuitenkin niin kauhean kaukaa. Musta tuntuu, että se on häkkeri. Ilmoittakaa kommenteissa, jos te tiedätte, että se on häkkeri tai ei. Koska kumminkin se voi ihan hyvin olla häkkeri. Jos mulla on monta niitä. Täällä on niin kauheasti häkkäreitä, niin voisi se ihan hyvin ollakin häkkeri. Miksei voisi olla? No mä otan toisen, kun tää oli kumminkin niin lyhyt. Ton ehkä häkkärin luokse. Ja nyt mä en halua sitä Axelman kittiä, mä haluan tän Knight kitin. Yes. Ja joo, tässä on vähän paremmin damagea. Mä en kuitenkaan käytä hirveästi sitä Axelman kittiä. Vaikka onhan se ihan ok. Ja ei mitään, kompassi. Se on setään hyvä. Ja nyt mä voin jäljittää joitakin. Niin, joku seuraa mua. No nythän aika moni kumminkin seuraa, niin nyt tällä hetkellä se ei ole kauhean tarpeellinen. Yes. Nyt tuli hyvä luuttia. Mä en viitti vielä pistää päälle, koska sitten jos jollakin on dogi tai miekka, niin sitten ne saattaa tappaa mut sellat ja sitten mä menetän ne, kun mulla ei oo vielä miekkaa itselläni. No nyt mä voin pistää. Noin. Mä syön. Mousk. Sitten mä oon aina heittänyt tän mun aksen, kun mulla on se Axelman kitti ja kun mä avaan chestia ja sit se on jäänyt sellaisesti tylsästi näin. Näin.
olekaan takana. Luutattu. Se on lähin pelaaja. Se on takana päin, joo. Elikkä meillä on ihan hyvä aika luuttailla nämä chestit täällä. Onks tää käyty jo ottamassa? Mä luulen, että tää on, koska täällä on. Joo. Täällä on. Mä tarvitsen chestejä. Ei, toi ei oo chesti. Tuolla on nyt 2 tyttöä. Titsiä. Ei tullut ihan mitään hyvää. Mä en oikein ymmärrä, mikä näiden barrikaattejen tarkoitus oikein on. Jos sä voit rikkoa niitä kuitenkin aika nopeasti ja muutenkin ne on musta aika... ne ei oo musta mitään hirveän järkeviä. Tai siis järkeviä, siis niinku hyviä. Musta niillä ei oo mitään järkeä. Joku pyörii ympäriinsä. Se menee kauemmas. Joo. Se on kumminkin aika lähellä. Se on varmaan täällä samassa kylässä. Tää ensimmäinen jakso luultavasti on aika semmoista huonoa. Tää on käyty jo luuttaamassa ihan varmasti. Jahas. Okei. Siellä se on. Yes! Siellä oli vaikka kuinka paljon paremmat armut ja mä voitin sen. Mulla on 4 kompassia. Missä on lähipelaaja? 100 blokkia on, joo, se on hyvä aika. Tarpeeksi pitkän matkan päässä, että voi luuttailla näitä. Hyvin. Pitää ottaa bloklit sillä luultavasti. Ne on niin ärsyttäviä. En mä jaksa. Mikä itsipuu toi on? Vai onks toi se spawni? Se on aika korkea. Sinne kun päälle pääsee, niin... Toi on ruutattu, joo. Supplydroppi tuli. Se on tuolla päin. Ei se sentäkään tuolla Fritsissä päin voi olla. Muutenhan sinne ja kuolisi aika nopeasti. Mä en tiedä, meneekö mä ottamaan sen. Koska mä yleensä kuolen siihen. Kerran mä kyllä voitin jonkun, jolla oli niinku melkein full ironit ja mulla oli niinku nahkaset, mut... No, se on tuolla. Mä menen kyllä ehkä sinne. Mä luultavasti kuolen täällä nytten, mutta... Yritän, että ei laiteta. Se on tuolla talon sisällä. Mä oon tässä niikissä. Joo, sinne tulee joku. Mä oonkin täällä. Eikö se oo vieläkään huomannut mua? Ei, dogi. Kenelle mä kuolin? No joo. No, tää jakso oli sitten tässä. Toivottavasti piditte. Muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida, jos on jotakin huonoa tässä näissä videoissa tai jotain pitää parantaa tai jotain muuta. Mut nähdään seuraavissa videoissa. Morjesta moi!